Binding of Isaacin pariin. Katon ihan varmaan vuoksi video tästä tarinasta, koska... Että on varmasti... Tai onko se on vattiaria, eikö sekä... Onko se oikein? Nyt pois hus. Tää on kovaa tohon bossi. Tää on hyvä kortti. Ei siellä olisi ollut heltti! Mä en ottanut sitä. Mä oon idiotti. Niin, sitä tarinasta. Elikkä... Isaac on... Noin 3-vuotias pikkupoika, joka pakenee elämänsä boksista. Yrittää pakenee. Paeta elämäänsä. Kämähäkkien kanssa. Ei todellakaan. Mutta... Tämmöset pahviliikkiin. Tossa olis 3:lla ova. Mä en tiedä sillä vitsi mitään. Osta se kun se on alennus. Ko herätä. Herää sieltä. Uni. Ai. Le, mitä teet? Hätä nyt, juokse vihollista päin. Kuol. Tää on just tää. Mitä teet, jos hätään? Oi vitsi, tää menee. Juosta sitten vielä liekkeihin päin. Mikä voisi mennä paremmaksi? Niin sitten tarinasta. No, pikkupoika, joka jolla on yli... Joka reagoi ylireagoi kaikkeen. Tää on liian... Tällä on hirveen iso mielikuvitus, niin kuin minullakin. Se on tykkää piirellä, lukea, että hirveen lukee, että on kunnon vuotus. Mitä lukee? No katsotaan ainakin särkyviä, jotain sinne päin. Sitten täällä on hirveen epäonni elämässä, tämän isä, vanhemmat eros, niin kuin minulle ja kaikkea semmoista. Että, niin. Kaikkea jännää, hienoa. Voi viimein tohon! Ai, Insanperi, kuulostuu pahasti. En yhtään tykkää tästä tilanteesta. Voisi jompikumpi kuolla, koska kaksi on liikaa. Liikaa on kattu. Liikaa lala. On sun pakko luo niitä kommeja! Niin, se niinku pakenee itseensä boksiin. Miksi täällä on superkriidi? Miksi mä otan vahinkoa siitä? Miksi mä surken pelaaja? Miksi kaikki tämä tapahtuu? Aini kun on boss erää. Tulee boss. Ei, Stani. Mitä sinne? Mitä vitsiä nää on täällä? Ei, ei tiedä pitäis ollakaan, koska mä en vielä saanut teitä. En ole vielä tarpeeksi mielikuvituksella, että minulla olisi mitä minun pitäisi saada. Ai Samperi, Stanikin sää kuuluis vielä mulle tulla. Nimittäin. Tää on greedy, niin tää ei kyllä ihan... Toinen syy on tuo. No vitsi, greedy. Tuo vitsi tappu. Tää ei voi mennä paremmin. No, kerrotaan sillä aikaa tarinaa. Ja pelataan vähän uuttakin. No niin, hard laws, kyllä nyt läpi meni. Näytä posee. No ihan hyvä pelaaja. Elikäs tää on tämä Isaac, joka pakeni luuli, että et se äiti tulee tappumaan se. Se oli puhunut jollain jumala ääni, oli olevina jotain. Mut se oli vaan tullut tarkistamaan, kun tää oli juossut ympäri huonettaan. Mut se luuli, että täällä oli joku, sillä äidillä oli niinku peitsi, jolla se sitten niinku pääsikin tappamaan. Ja tuo oli aika tuurikas, että mä en ottanut sitten Spider-Manista ja vahinkoa. Niin. Sitä oli kiusattu ihan hirveesti koulussa ja sillä oli kaikki epäonnistut, että tapahtui jotain chemi crisis. Tää on kyllä ihan kertaa, kun mulle tapahtui. Nyt ei huono tilanne. Niin, se niinku... Sillä oli hirveen huono ollut vaikka missä ja missä. Sitten päätti tehdä tämmönen... Se niinku luuli, että se itse oli, se oli luki paljon, oikeastaan, tää osas lukea. 3-vuotiaana joku oppi lukea, ei saa edes puhua, jos osaa lukea. Aika vaan täynnä tyyppinen. Kovaa ja opetellut lukema. Niin tää oli sitten hirveen epäonninen, se luki raamattu ja sitten se näki itsensä demonina. Ja miksi mä painan nappia, ihan väärä nappi, mä oon tuhottu. Tomme, että saa sen achievementit sitten joskus, kun mä saan tarpeeksi tuottukin. Niin.
mitenkäs mä selitänkään tämän. Eli se oli hirveä pahoni se isä, ja vaimoterros isä joutui lähtemään, ja Isaac ei ikinä nähnyt enää isänsä. Miksi tuolla oli lyy kynälottiolla? Tää on ollut täällä ennen. Mutta ei. Jos sitä terroria, mitä mä nyt tässä höpötän, niin uskotaan, niin tää on tämän kuvitusmaailma. Kyllä tää aika kuvittelta vaikuttaa, kun kalkuttaa elävää kakkaa. Niin, tässä on näitä. Sitten se on piirretty tollaista. Niin. Hei, mikä... Vitsi har-har challenge. Ihan OP. Jos mun tää on kova. Niin... Niin tää sitten luki raamattu ja näki itsensä jonkun paholaisen tai demoni. Ja sitten tää yritti paeta todellisuutta lelulaatikkoon. Kyllä, lelulaatikko. Minne pakenet todellisuutta? Lelulaatikko! Hyvin. Niin. Hetkonen, pillereitä heti tänne. Pillereitä. Niin hyvää. Niin hyvää huomenta. Niin. Se vetää täällä vaan huumeita, kun se on niin masentunut nytten, niin... Vetää tämmösiä pillereitä ja nytten juoksee hirveen lujaa. Sitten tuli joku anime-tyyppi. Hyvi. Onko tää ei? Ihan sama. Tuu tänne. Oman aamun juttu. Nyt se... Anna sitten mulle teikkasieni. Se on hyvä item ainakin alkuun. Viimeistään. Koska se antaa aaltakysytti. Mä voin saada vielä polteheilua. Pitää löytää raama. Niin. Niin sitten niinku tää yritti pakenneta. Sitten tää tietääksemme tukehtui lelulaatikossa. Eli lyhyt säilytyssään se tarina. En mä tiedä. Tääkään ei oo ees varmaan nyt tämä käytännön. Miks mä en saa sitä spekettä vielä? Mäppäs sinä pysy. Ei saa syytä. Niin. Rumaa käytössä tommonen. Ja varsinkin tollanen. Spawnaa vaan tommosia ilman mitään syytä. Ai samperin. Tää on kyllä inhotta. Mua arvostaa, että tää vei ekan paikan boss yleen. Hirveen usein. Tää on ihan hirveen vaikea sinä se laittaa sitä. Nyt kuolee. Kiitos. Pillereitä. Jami. What's in the coin? Explovitiara. Mistä mä sain nuo pommit? Health down. Jami. Full healthy. Full health. I can see forever. Noni. Tuossa oli yksi. Kakkaa. Kultaista sellaista. Rahaa. Nice. Niin, no se oli sinänsä lyhykäisyydestään, sekään ei oo edes varmaa, mutta mikä olisi? On, jos täällä on. Oh, it was God. Praise, noin. Näitä kyllä enää kovin surulliselta näet. Kato, kun vähän ottaa, mitä ne on, en mä edes niitä nimiäkään tiedä. Hyvä tietää. Hyvä puhua niistä, kun ei tiedä nimi. No se... Nyt mä en edes tiedä, mitä mun piti selittääkään. Mutta kun, että mulla on taas hyvät heltit. Oi vitsi, miksi täällä on pirahoja? Bus varmaan käynyt, että olkaa siellä edellisessä pakkaamassa. Koska sieltä on varmaan pommeja. Kauhea. Ei tuo yksi näkymätön. Mitenkäs minä sen nyt voitan näe sitä muuta kuin ihan erittäin hyvin. Nyt on joku hieno item. Yes. Meistä tuli vämpyyri. Me ei saatu vaan lentokyky. Rippin piis. Kyllä, että mulla... Tässä on muuten yksi challenge, joka perustuu tähän, että se niinku... Se niinku... Niin mä pystyn editoimaankin, että emme koko ajan tarvitse puhua. Hyvä minä. Musta tuntuu ihan deaata. Aina ei tullut todella. No, en mä tiedä. Nyt kaikki. Nice. I give you a coin.
for free. Because I get this item. Nyt on kuule, mä oon ihan championessa. Juu, sä et tossi nää championessa. Tää on ehkä onnekkain rani ikinä. Mä sain vitsi tämänkin. Nyt kun mä saisin yhden itemin, mulla on semmonen kompo, että mä oon voittunut. Tää niinku boostaa sun jokaista tieriä, se on kertakäyttöinen, mut se ampuu sitä jokaisen suuntaan. Nyt kun mä saan sen semmosen kun mikä se nyt kutsutun nimeltä. En mä muista, mut ei kun niin, Brimstone. Se on semmonen sylkee. Laaseri. Semmonen verilaaseri. Joo. Ai Samperi, se hyppäs mun päälle. Kuinkas kehto? Niin, pikkupoikaa satuttaa. Niin. Jos tällä olisi nyt mahdollisuus. Ei ollut mahdollisuus. Nää menee näkyy. Toki tuolla toisella tsemppiä mä näen missä se liikkuu, mutta... Niin. En mene. Sulla on muuten risti oikeinpäin. Mitä ihmettä, ei se oo kuullut sulla oikeinpäin. Sä oot ihan väärä henkilö. Niin. Vaihtaa sun kaikki iteet. Ei huvittas. Nyt vetää muuten aika hyvin. Toki parempaa. Toki mulla on Champions League. Se on ihan nassi. Mulla on hyvät tierit. Mukava pitkälle lentää. Mulla on Timis heti, joka tekee näin. Täällä on Alpin läskejä. Niin. Ja niin edespäin. Kun mä oon pelannut kohta yli ajan. Mutta niin. Teille sanoisin, että kiitos kun katsoitte. Toivottavasti nautitte. Mä en tänään tehdä toisella videolla, kun mä tein teistä striimiä, josta ei vitsi kukaan kattonut. Hyvää minä. Mutta se on moikka.